huomenta. Se on sitten torstai ja olikohan se nyt 15 sitten päivä. 16 päivä. Menee jo päivät sekaisinkin, mutta lähdetään aamulenkille. Nyt mä otan missäs meidän lusikat täällä. Juomapullot odottaa täyttöä, kun lähdetään pelaamaan, mutta mä otan nyt elektrolyyttijuomaa tähän aamuun, koska nyt pitää nesteyttää joka päivä tosi hyvin. Täällä on ensinnäkin tosi aurinkoisia päiviä ja sit kun pelaa, niin tulee kuuma niin heti aamusta asti ja joka päivä, kun meillä on lauantai se turnaus. Nyt tehdään kuule kaikki, että on nesteytykset kohillaan. Mä olin jotenkin aika nuutunut eilisten pelien jälkeen, niin nyt vielä enemmän pitää tankkaa. Eli tää on semmonen elektrolyyttijauho, mitä juodaan, laitetaan 5 grammaa teelusikallinen, niin 2-7 desiä vettä ja sitten vedetään 4 päivässä. No en oo ihan niin paljon vetänyt, mutta täysin sokeriton jauhe, niin ei sitten tuu tänne ylimääräistä. Mutta nyt me lähdetään aamulenkillä. Tästä päivä lähtee. Tänä aamuna lähdettiin kävelemään tänne Marbellan suuntaan. Tässä on näitä vanhoja vartiotorneja, mitä nämä on ollut aikana. Ja näitä. On ollut aika kiipeäminen tuonne oveen. Niin. Joo, niillä niitähän on pitkin poikin erilaisia. Mä en tiedä, onko se on niinku Maurien ajalta vai mistähän ajalta nämä on. Niinku. Mutta pitäisi vähän lukea sitäkin. Ja tässä on nyt tosiaan tänne Marbellan suuntaan tätä rantaa, kun lähdettiin tuosta meidän camping-alueelta. Täällä on kyllä kivat koiraulkoilutusalueet ja erittäin suositut sellaiset ja näin poispäin. Katsotaan tuosta ylhäältä kohta itse rantaa vielä. Itse asiassa tässä meidän alla ja sitten tää, niin tää on sitten tunnettua nakurantaa, mutta näin aamuisin se toimii kyllä ihan koirien ulkoilutus alueena ja näin. Ja siellä menee muuten sitten se kalastaja potski, mitä äsken kuvattiin. Ja siellä on vielä ihan tuolla kaukana menee pieni piste, niin toinen. Mutta ne vetelee tuossa, en tiedä vetääkö ne verkkoa vai mitä ne vetelee tuossa, troolailee edestakaisin. Joka aamu jonossa ne menee tuossa, että kyllä sieltä kalaa täytyy tulla hyvin. Joo, jatketaan me matkaa tänne päin. Onpahan upean värinen toi taivas. Aurinko nousee tuolta meidän selän takaa sieltä, mistä silloin tiistaina kuvattiin se auringon nousu. Sitten täällä on tällaisia levähdyspaikkoja. Ja tuossa tulee sitten yksi potski perässä taas. Ja tuolta se aurinko sitten nousee. Joo. Ja nyt me tullaan tosiaan tähän rannan parkkipaikalle, niin kuin näkyy, niin täällä on paljon nytkin matkailuautoja ollut yöpymässä ja näillä matkailijoilla on ollut tosiaankin koiriakin vielä, että näin poispäin, mutta joo, eli tää on Dunes de Artola, eli Artola on tää kohta ja Artolan dyyni rannan nimi.
Mut nyt me lähdetään aamiaiselle. No joo, aamupala nyt äkkiä tässä. Ehditään syömään ja seuraavaksi me lähdetään. Mulla on Jykänkaa, eli monesti näistä meidän videoiltakin tuttu Jykäni. Sehän on mun peliparina tuossa lauantain turnauksessa. Meillä on valmennus alkaa tuossa 10:00 ja lähdetään sinne. Niin syödään tässä tämmönen aamiainen. Tässä nyt vähän tätä meidän aamupalaa. Tässä on avokadoa, kurkkuu, tomaattia, paprikaa, pari kananmunaa, sitten mulla oli näitä papuja ja sitten yksi hamonisiivu ja kiiviä, appelsiinia, kahvia, kollageenia, sitten jogurttia ja marjoja ja pähkinöitä ja tämmönen aamupala, millä sitten pärjätään tuonne puoleen päivään lounaaseen. Tänään käydään kaupassa. Mercadonassa meidän täytyy käydä ostaa vähän ruokaa tänään. Ja katsotaan, mitä päivä sitten menee. Iltapäivä menee taas sitten töiden parissa. No niin, nyt tultiin tänne Hotel Miramari. Meillä on täällä siis Tapsan tunti, eli padel tunti. Niin lähdetään katsomaan, minkälainen paikka tää on. Tässä on tätä Miramarin uima-alasaluetta ja Jykä painaa tuolla edellä menemään jo. Ja mennään katsomaan nämä padelkentät. Eli täällä on peräti 5 padelkenttää. Sitten tässä on pari tämmöistä kaksinpelikenttää, tämmöistä pientä harjoittelukenttää. Tai kuinks nää ne juniorikentät, mä en muista. Siellähän se poutsi vetää jo yksiä treenejä näköjään ennen meitä. No niin, hyvä. Tästä alkaa reenit. Nyt alkoi reenit. Tää Tapsa ja Jykä siellä. Ja se on aivan liian lähellä ja aivan liian keskellä. Joo. No, siellä se rallo yrittää jotain. Aina sä palaat siihen, mutta me lyödään sua jalkoon. Tämmöstä täällä. Me tultiin tähän Fuengirolan Decathloniin. Mennään katsomaan, löytyisikö sieltä mulle vähän parempi polvituki ja sitten ehkä jotain hikipyyhkeitä, jotain urheilujuomaa vähän lisää. Tuon elektrolyyttijuoman lisäksi. Mennään tsiigaille. Mitä siinä on? Tämä sukkia on sen yhteensä. 399 on niinku okay. Kolme pari. No, otetaan. Onko siinä semmosia sopivan kokoisia? Koko, mikä näitä on hirveän ison näköisiä. 3942. No niin, sopiva koko. Tuolla. Ei ne ollut noitakaan. Täällä oli jotain kuminauhia. Ne on varmaan tommosia oli. Näitä mitä täällä on, näitä ylhäällä. Ai näitä. Mun mielestä jotain ton tyyppisiä joo ne oli. Joo, näitä ne oli. No ei löydetty polvitukea. Sopivaa oli siellä polvitukia, mutta ei sopivaa. Niin nyt lähdetään jatkaa metsästämistä, mutta tosiaan urheilujuoma tabletteja löydettiin lisää ja sitten sukat, mulle yhdet sukat sit ostettiin, tai siis kolme sukka pariin, mutta jatketaan tästä nyt polvisyndin metsästämistä. No, nyt ollaan tässä Fugen keskustassa itse asiassa. Tässä on kauppahalli, pääjuna, asema ja mopoparkki. Ja nyt mennään katsomaan, löytyykö täältä. Tässä on tämmönen ortopedia Fuengirola. Tämmönen apuvälinekauppa, niin
Katsotaan löytyisikö sieltä jotain. Tossa on jotain polvitukia. Siinä on ylä, mutta onko siellä alhaallakin? 50. Tässä 50 jotain. No ne on varmaan maksaa, mutta katsotaan. No niin, nyt tuli polvisuoja saatu. Hyvä synti saatiin, saa niinku polven ylä- ja alapuolelle kiristettyä. Se oli ihan hyvä. Gracias. Ei muuta kuin matka jatkuu nyt. Lähdetään kauppaan seuraavaksi. No, nyt tultiin tähän Langalan kalpin viereiseen. One Home Kiinakauppaan. Tää on tosi tyylikäs. Siisti. Täällä on paljon kaikkea tavaraa ihan rautakaupasta. Kamasta ihan laidasta laidasta. Sisustuskamoja aika makeita. Kyllä ja kaikkea. Ja oli muuten hauska tuossa suoralla, niin siellä oli ratsia. No ei meitä pysäytetty, ajettiin ihan kiltisti nopeusrajoitusten mukaan, mutta silti. Me nimittäin, joo, sieltä Decathlonista ei löydetty mielestämme hyviä pelipyyhkeitä, niin mennään katsomaan, onko täällä pelipyyhkeitä. Ja sitten Sanna sanoi, että pari keittiöpyyhettäkin pitäisi hankkia, niin pysähdyttiin nyt tähän ennen kuin lähdetään käymään siellä varsinaisessa ruokakaupassa. Tuosta saisi vaikka joulukuusenkin valmiiksi kävyillä ja koristeilla. Nyt on joulukoristeet jo. Tässä on ainakin tämmösiä niinku kylppäripyyhkeitä, mutta olisiko keittiöpyyhkeet erikseen, mutta tietenkin sit jos me ihan tommosia pelipyyhkeitä, niin nehän saisi olla tommoset froteita ennemminkin. Mut täällä on ihan tämmöstä sisustuskamaa ja kylpyhuonekamaa ja kaiken näköistä. No, siinä on mukava. Täällä. Hei, meidän pitäisi muuten jossain vaiheessa kyllä niin se kynnysmattokin hankkia siihen meidän teltan eteen. Täällä on kaiken näköisiä koreja. No, semmosia meidän nyt ehkä just tarvitaan. Katteli vaan noita hintoja, että 7,50. Joo. Onko se, ei ole se mikään halpa mun mielestä. Ei. Tää ei oo mikään semmonen Kiinakauppa. Niin, tää on niinku One Home. Niin on, joo. Verhoja ja kaikkea. Tää on, joo. Tää on tosi paljon sisustuskamaa. Joo. Tää ei ehkä oo nyt ihan siis semmonen niinku krääsä Kiinakauppa. Ei oo todellakaan. Mattoja on siinä vaikka kuin paljon. Tässä olisi nyt niitä kynnysmattoja. Niin olisi. Mä en edelleenkään tiedetä sitä kokoa. Ei kun, niin, mä ajattelin niinku siihen teltan niinku sisäänkäyntiin. Siitä joku matto sitten. Niin, täytyy vähän miettiä. Tässä niitä olisi vaikka minkälaisia. Täällä on niinku metritolkulla tätä joulukamaa. Joulukamaa niinku hyllytolkulla, metritolkulla. Mutta ei ole sitä mitä mä etti. En mä etti joulukamaa. Miksi mä oon täällä hyllyn välissä? Sitten jos haluaa joulukuusia. Erilaisia löytyy vilkkuvilla valoilla ja ilman. Tämmönenhän meillä oli silloin aikoinaan. Niin se pieni. Tämmönen, se oli jotain näin korkea. Kyllä. Tämmönen valkoinen. Okei. Okay. Sitten täällä on puutarhakalusteita ja kaikki. Täällä on kaikkea siis. Tämä on hyvä. Lemmikeillekin kaiken maailman tavaraa vai kuinka paljon metritolkulla. Hyvä esimerkki, tämmönen mikä laitetaan kiinni tämmöseen, niin kuin meillä on toi sinituotteen juttu. Niin. Tää 1,95. Joo, ei oo paha hinta. Ei oo ihan hirveen paha hinta. Joo. Niin ja siivoustuotteita kaikkea mahdollista on ja ilman raikastimia ja joo, kaikkea löytyy. Matto löydettiin ja pyykki poikia, mutta ei löydetty niitä pyyhkeitä sit kuitenkaan semmosia, mitä haettiin. Et voi olla, että sieltä Decathlonista järjestä hakee ne yhdet vähän arvokkaammat pelipyyhkeet, mutta no ei ne. 6 euroa ne oli, mutta kun ajateltiin, että kyllä ne on halvemmallakin pitää saada, mutta katsotaan nyt vielä. Tultiin just himaa. Päätettiin sillain, että mä käyn äkkiä suihkus vaihdan vaatteet. Sanna loihtii meille tuohon. Meillä täällä valmiiksi kökee. Grillattua artisokan sydäntä ja kesäkurpitsa ja kaikkea. Sanna rakentaa meille salaatin ja lähdetään käymään siinä Langalan. Se on ihan just tauennut Langalan Carrefourin. Mennään tutustua ja mennään kokeilemaan, jos onnistuisi vähän kuvaamaan siellä. Viime vuonna, kun yritettiin siinä toisessa isossa Carrefourissa kuvata, niin vartijat tulikin aika nopeasti sanoa, että eipäs kuvata. Katsotaan, kuin meille käy. No niin, meidän salattimestari.
nyt meillä on sitten tällaista herkkua. Täällä on eiliseltä torilta ostettuja granaattiomenaa, sitten on tonnikalaa, kaapriksia, sitten me ollaan aikaisemmin niin paistettu kesäkurpitsoja ja artisokan sydämiä. Siellä on vähän valkosipuliöljyä ja muuta persiliaa, mitä siellä on kaverina. Ja sitten siellä on salaattia niin sanotusti, kirsikkatomaattia, retiisiä, raijuustoa, vähän viigunaa ja lisää salaattisalaattia. Mitäs salaattia toi nyt oikeastaan oli? Toi on sitä semmoista niinku, vähän niin kuin Lollo Rosson tyylistä salaattia Suomessa, kun on niitä. Mutta on semmoinen iso semmoinen, niin kuin missä on kanta kiinni, niin semmoinen iso, missä on punaista päällä ja sitten sisään on tämmöinen vaalea. Joo. Sitten tätä Aceites Molisurin, missä me käytiin viime vuonna retkellä, se näkyy viime vuoden videoissa. Käytiin tutustumassa siellä ja sitten itse asiassa me nyt käytiin tässä matkalla myös siellä. Joo, tätä ja sitten mä laitan vähän valkoviinietikkoa, en laita balsamikoa mitä tossa. Herkullinen salaattilounas tuli syötyä, suihkus käytyy, vaatteet vaihdettu, lähdetään kattelemaan. Olisiko Carrefourissa tai avajaistarjouksi? Ei tiedä. Jos on hyviä tarjouksia, ostetaan. Jos ei, niin mennään Mercadona. Katsotaan. Olipa jännä sisäänajo. Tuossa olisi ollut piha. Tänne. 205. Parkkihalli. Päättää olla. Eihän mikään parkkihalli ole. Ei olekaan. Täällä on vaan estetty se, ettei tulla matkailuautoilla eikä muilla tänne korkeimmilla autoilla. No niin. Sitä monta vuotta mietittiin, tai muutama vuosi, kun pelattiin golfia tuossa viereisessä golfkentällä, että mitähän tähän monttuun tulee. Nyt se on sitten selvinnyt. Jummi jammi. Onhan tuo hallikin. On se hallikin ja sinnehän me nyt ajetaan. Oh. Mistä täällä mennään sisään sinne? No mä luulen, että jostain tuolla. Tuolla lukee nuoli oikealle, Carrefour. Tässä on ostoskärryt. Nyt ei ole motoille omaa parkkista, niin vedetään ihan tylysti vaan tähän. Näin on. Tietää, että siinä on vessi. Markkede Kaheres, Kriantsa 789. Ei hullumpaa. Mutta Carrefourithan on aina kaikki vähän arvokkaampia kuin vaikka Vino Roali, mistä käydään ostaa. Se onkin viinikauppa, mutta Campo Viejo, Kriantsa 576. Ihan mukavat hinnat. Paljon tuossa on Marker Caheres Gran Reserva? 20-50. Se on, no joo, se on suomalaista edullista. Sitten on Reserva Campo Viejo 10 ja Kune 11-25. Kupongilla saa alennosta jostain viineestä. Joo. Sitten täällä on Ribera del Dueron alue, tuossa oli Riohan alueen eka. Reinos. Mikähän laimen tämmönen Reinos, 295. Onko se kolme kunkkuu Reinos? Hauska, tässä on 15,90 ja sitten toisen pullon koostaa, niin se saakin 4,77. Siinä on 70% toisen pullon alennus. Tuossa on se hintakin, mitä siellä laitetaan, 20,67. Joo, yhteensä. Joo. Kampanjat ja kavat täällä. Ja valkoviinit. Oikealla roseviinit. Siellä on vielä punaviinejä. Ja siellä on prosekut ja tuohuviinitkin vielä. Ja muita kaikkea. Kyllähän täältä löytyy. Täällä on hauska. Täällä on tällaisia niinku
roseviini, tölkkejä. Joo. Tässä on 11,5%, tässä on 5,5% ja täällä on 0,0. No niin. Niin saman labelin. Joo. Ja täällä on. Alkoholillinen on halvinta. Sitten tullaan liha, leikkeleosasto, tässä on jotain alkuruokia. Siitä saa sitten hamoneja ostettua. Joo. Hamonero on lähtenyt johonkin, niin voi jäänyt vaan jalka tuohon. Joo, kyllä. 79€ tuommoinen 8 kilon kinkku, mutta tää on ihan, no hamon reservaa, mutta tota, ei tää kuitenkaan, ei Iberico. Tuolla on Cebo Iberico 155. Tässä on tiskit vähän sen tyyppiset kuin Suomen tiskit, ne on vähän erilaiset kuin siellä. Tuolla, onks täällä minkälaista lihaa? Siellä on suletoni 20, mutta aika tuoreen näköistä. Ei oo oikein. Ei oo. Tässä on nyt hyvän näköinen pihvi, on tosi riiputtuneen näköinen. Tässä on marmoria, hyvä tumma. 14,49 on kilohinta ja 8,13 pihvi, paino 561,813 hinta. Paksuutta löytyisi, mutta vähän pelottaa yksinään taas, ei voi ostat saada. Ostat sen ja pyydät jonkun syömään. Niin, niin, kyllä. Milloin sinun on päivämäärä? 29.11. Niin, no on tämä on pakko, päivämäärä. Tämä on pakko ottaa, eihän tämmöistä. Tätä voi jättää tähän. Niin. Kalatiski. Tämähän on kaiken kaikkiaan vähän pienempi Carrefouri kuin toi Mihaksen iso iso, mutta on täälläkin aika hyvä. Iberico soi omio. Joo. Ei mitään haju paljon maksaa. Täällä on sit Iberico-possua. 7,45. Paljon tää on kilohinta? Tässä on vai... Tää on... Siinä on 300 grammaa. Niin. No ei, se on 22,50 on kilohinta. Joo, niin näkyy olevan. Joo. Iberico-possu sisäfile. Joo, siinä on kaikkea Iberico-possusta. Aika hieno. Oh. Secretokin on täällä. Hauskaa toi 32,50 Secreto. No se ei ole mitään hirveän edullista. Hauskaa, että tää on niinku kalliimpaa kuin toi sisäfile. Resan ystävä, mutta sä nyt tykkäät näistä. Tää on tosi hyvä. 11,27. 35€ kiloa presa. Aika hyvän näköinen tölkki. No. Kala ja äyriäistiskit siitä. Tämä on 39,95 noin isot. Mutta täällä on mustekala. Niin on joo. 99,5 kiloa ja ihan reilun kokoista mustekalaa. Ei tarvi lähteä Malagaan. Ei tarvi Malagaan lähteä hakemaan. Ai vitsi. Kyllä on jotain ottaa. Ai nytte. Niin. Ja nyt täällä on otettu ekaa kertaa nytte, niin tällainen vaaka. Mikä ihan perusvaaka Suomessa, mikä meininki, mutta tota, hauska nähdä, että nyt se on tullut Espanjaan ekaa kertaa, kyllä nähdään, että niin, ihmiset on ihan kujalla, että itse punnitaan. Tämähän esimerkiksi edellisessä Carrefourissa, niin siellähän oli aina henkilö, ketä punnitsee ne. Joo, näin se on. Yksi henkilö, jolle viedään jonossa. Mitäs me tota... Maidot. Syödään, en tiedä. Joo, joku rapua ja vähän salattia tai jotain, siis sen kaa jotain semmoista kivaa. Tää on vähän, tota, ei oo tää edupasta, 1,30 laktoosita maito. Okei. Okay. Onks jotain toista vaihtoehtoa? On. Carrefourin merkki. Onks vieressä? Noni. Tässä. 9,3. Niin. Nyt se UHT tehty. Tämä on laktoosa. No niin. 93 senttiä litra. Maistetaan tätä. No niin. Tehdään testi. Yksi purkki
Kyllä. Ja toi roseviini oli 599. Paljon nämä maksoi yhteensä? 396. Noniin. 10 kappaletta tollasia isoja. Hyvin löytyy laktoosittomia tuotteita nykypäivänä. Kerma laktoosto, kerma 176, ei ole hirveän halpa. No joo, ei ole. Suomessa on eurolla saa. Joo. Täällä on niinku paketoidut juustot ja kaikki muut herkut. Missä on muut juusto? Oliko täällä juustotiskiä missä? Ei vaan juustoja syöty pitkään aikaa, mutta silti. Tää on selkeästi niinku modernisoitu. Täällä on niinku eri lailla. Sitten on susit. Täällä joo. Ja foselit on, hamonit on muuten tuolla. Ai että, sen on valmiiksi pakattua, mutta ei tänään. Tulinen setti erilaisia susoja, ne 15,50. Joo, ei ole mitään kärryä, mitä ne Suomessa maksaa. Mutta... Niin, täällä oli nämä leikkele- ja juustotiski vielä sitten erikseen tuossa. Nämä on aika tiivistettyjä, mutta ihan jees varmaan. Mutta tämmöistä meininkiä täällä on. Hei, löydetään täältä pyyhkeitä. Jaa, no se vielä sitten. No, mennään katsomaan. Leikkeleitä ja kaikkeahan täällä on ihan mamberguleesti. Sitten vaan kassalle. Täällähän mennään sillä lailla, että mennään tähän jonottaa. Ja sitten täällä tulee sitten seuraavaksi kutsu. Saatanhan säikäydy. Anteeksi, suut. Tuolla tulee... Kassa numero 14, por favor. Tuli tuot. Joo. Opsa. Tällainen Carrefour-keikka. Oikein mukava kauppa lisä tähän meidän kauppavalikoimaan. Kyllä. Onpas taas ollut ralli. Nyt on kello on siis 4:05. Sanna lähti juoksemalla tuossa niin tänne campingin alueen järjestämään espanjan kielen kursseille. Sillä on 4-5 ne ja sitten sillä on 5-6 vielä venyttelyt ja meikäläinen jäi syömään tätä aamulla jäänyttä luonnonjugurtista ja marjoista ja tuosta käsypähkinästä, niin meidän aamujugurtti jäi syömät sillä sen verran tuhtiaamia niin muutenkin, niin nyt hyvä välipala tähän ja mä alan tekee töitä ja katsotaan sitten jossain vaiheessa illalla vielä syödään jotain. Mutta taas tämä päivä menee. Kyllä ne vaan menee niin vauhdikkaasti täällä, kun vähänkin on jotain asioita hoidettavana. Ja saa kurvailla tätä campingin ja fugen väliä ja näin poispäin. Ei mitään. Ihan kiva. Joo, aletaan tekemään nyt iltapalaa tähän nyt sitten meille. Tai päivällinen, miksi sitä nyt kutsutaankaan, mutta ostettiin sieltä Carrefourista tosiaan 10 kappaletta langostino crudoja. Sitten mietittiin, että mitäs me tehdään niiden kanssa, niin sen kanssa tällainen ilta, kevyt iltapala. Ja nämä on aika ison kokoisia, ihan kunnon kokoisia kavereita, niin tehdään nää sillain, että laitetaan ne vartaaseen, mä grillaan ne vartaassa. Eka pieni valkosipuli, persilja, chili, öljy niille, marinoidaan niitä hetki siinä ja sit laitetaan, limeä voisi laittaa, mutta mä en halua laittaa nyt limeä tässä vaiheessa, koska sit se vaan alkaa kypsyä. Niin laitetaan ne vartaaseen, grillataan, sit tehdään niille semmonen. Meillä on tuolla tommosia pieniä sydänsalaatteja. Onko se nyt sydänsalaatteja, mitä meillä oli siellä, vai mitä ne oli? Mitä? Oliko se sydänsalaatteja, mitä meillä oli siellä? En mä muista, mitä salaatteja. No joo, no, mutta semmosia pikkusalaatteja siellä joka tapauksessa, niin grillataan niitä, sit vähän levitetään niitä, ja sitten siihen tulee tommonen mango, ananas, hunajameloni, salsa tavallaan siihen päälle, ja näin, niin semmonen iltapala tehdään tähän näin. Joo, tästä lähtee, eli
katkaistaan kaverilta pää pois, otetaan tosta yksi. Ja täältä sitten on, tää on hyvä tää talouspaperi, saa hyvä otteen, niin sieltä sitten toi suoliveke, niin ei tarvii niitä syödä. Ja sen jälkeen me otetaan tästä tältä kaverilta tässä kuorien tai kilpienkin poistamisessa, niin tämä talouspaperi on hyvä, kun ei saa paremman otteen tästä kaverista, ei liuu niin sanotusti. Ja tällä tavalla meillä on kuorittu, putsattu tämä. Tuossa toinen vielä, tuo nyt jää roikkuu tuonne. Noin, kuorittu ja putsattu, kunnon kokoinen jättikatkaravun pyrstö. Ja näitä laitetaan sitten kohta marinaadiin. Huikeen kokoisia, mahtavia jättikatkaravun pyrstöjä. Niihin tosiaan laitetaan oliiviöljyä. Tässä on nyt valmista, ei ollut tuoretta persiliä missään nyt löydetty, niin otetaan tästä. Tähän voisi laittaa limeä ja korianteria, mutta Sanna ei tuosta korianterista niin välitä, niin me käytetään persiliaa. Ja tosiaan, niin kuin sanoin äsken, että limeä en laita kahdesta syystä, toisesta ensiksi, että meillä ei olisi. No voisi laittaa vaikka sitruunaakin, mutta mä en halua nyt näihin sitä, että ne alkaa tässä marinoinnin aikana niin ennakkoon yhtään kypsyä, niin enpä laita ollenkaan sitä. Mutta chiliä laitetaan, ja sitten vaikka tämä on tämmöinen valkosipuli, persilia, sekoite, niin mä tuosta kuitenkin vetäsen yhden valkosipulin tuohon ihan tuoreen valkosipuli ekstrana. Tuorettahan se toki tuollakin on, mutta näin, ja pienet viillot. Ja sitten ei muuta kuin noin me saadaan sinne vähän lisää valkosipulia. Sitten meillä on tuossa nämä oli kohtuullisen voimakkaita nämä chilit, niin meillä riittää tämmönen chili. Me laitetaan sitten vielä tuohon salsaan vähän chiliä, mutta täältä me otetaan sitten nämä siemenet pois. Ne saa tuolla hamarapuolellakin, ne lähtee ihan hyvin tai kärjellä. Ja sitten tässä on toi itse asiassa toi ranka, mikä me otetaan sitten kans tosta veke. Noin. Ja vielä täältä. Tosta saadaan leikkaamalla tuo ranka. Näin, ja sit tää hienonetaan. Pannaan nää tohon sivuun. Ensiksi tommosia pieniä suikaleita mä tykkään tehdä. Ja sitten toi viimeinen vielä tuolta. Noin. Sen jälkeen, kun ne laittaa tähän tällä lailla nämä suikaleet, niin niistä saa aika kivasti sitten noin, saa tuommoista pientä hakkelusta niistä sit helposti. Chilit sinne. Ja
seuraavaksi ei muuta kuin nyt voi ottaa jo hanskan pois. Laitetaan suolaöljy ja toi persilja. Joo, Sanna tekee nyt meille sitä. Tuolla on noi salaatit, mitkä on halkastu kahteen osaan. Niitä on kaksi, ne grillataan. Sieltä tulee sitä vihreätä siihen. Sitten meillä on tosiaan ananasta, mangoa ja hunajameloni. Nyt olisi ollut vesimeloni, niin olisi tullut siitä vähän punaista väriä siihen, mutta ei ollut vesimeloni. Nyt meillä on hunajameloni. Ja sitten pikkasen tulee chiliä, niin siitä chilistä saadaan siihen vähän punaista väriä. Niin tulee kiva värikäskin sitten tuosta salsasta. Ja siihen me laitetaan ihan pikkasen sitten viikunan balsamikoa siihen päälle sitten, kun se on niinku ready. No, mä alan seuraavaksi sitten pujottelee noita rapurapurallaa niin tonne varrastikkuihin. Tuli pieni muutos tohon meidän ruokaa. Nimittäin maistoin tota chiliä ja sehän on sitten sen verran tulista chiliä, että enempää ei kyllä laiteta sitä mihinkään. Eli tuohon meidän salsaan ei tuu chiliä, mutta sellaiset ihmiset, jotka tykkää tosi tulisesta. Mutta me tykätään sillä tavalla, että se saa olla se vivahde siellä, chilivivahde ja vähän potkuu, mutta ei sen tarvii niinku polttaa niin suuta, että mikään muu ei maistu. Sen sijaan me laitetaan sit torilta sitä granaattiomenaa, saadaan siitä kiva väri ja sehän sopii tosi hyvin tuohon salsahommaan. Niin sitä tulee sinne ja meikäläinen alkaa pujottelee nyt sitten. Mulla on tämmöistä kaksiteräinen miakka. Laitetaan. Nämä on todella mukavan kokoiset nämä meidän jättikatkaravut, niin nämä on aika kiva sitten keihästää tonne. Näin ne menee. Laitetaan 5/10 näitä tuli ostettua, niin 5/ lurjus sitten. Joo. Tällä viisiin. Toinen. Nyt niitä on kaksi siinä ja lähdetään katselemaan. Salatit on siellä jo grillaantuneena ja laitetaan nää tänne vaikka näin tohon vierekkäin. Ne saa siinä grillaantua. Koitetaan saada niihin kaikkiin niin sanotusti grillipintaa. Raitaakin vähän. Tuommoinen katkarapuhan kypsyy siis tosi nopeasti, että sitä ei kannata sitten ihan älyttömän kauan grillailla siitä. Muuten käy sillä lailla, että se tulee kumiksi. Ei se ole kiva. No ei, nyt ollaan saatu pikkasen kivasti niihin grillin väriä ja raitaa ja jatketaan kypsentämistä. Aletaan sitten vaikka annostelemaan. Laitetaan vaikka nämä salatit tällain ja tämä oli nyt Sannan visio, että laitettaisiin nämä näin ja sitten tuohon salsaa tuohon väliin. Se on varmaan ihan tyhmä visio. Katsotaan, miten se toimii. Ai niin, salsa puuttuu. Salsa puuttuu, mutta hops, ei puutu kauaa. Tulee vaan kiire, ettei me rapurallaat yli. Noin, tää on tullut. Tää on nyt vaikka Sannan annos. Ja rapu siihen, niin onhan se nyt ihan kiva. Voilà. Noni. Anna mulle käteen se. Joo, mä teen vähän eri lailla. Saadaan kaksi erilaista annosta. Mä teen näin. Ravut tuohon kaveriksi viereen. Sit ihmetellään hetken päästä. Jätetään grilli kuumaksi. Mennään tonne. Mä nimittäin putsaan grillin ihan sit kohta. Se oli oikein hyvä toi sun. Mut mulla oli vähän niin.
Kyllä se ihan kieltämättä hyvältä näyttää. Meillä on jotenkin hauska väritys täällä nyt, kun meillä on nää rosé-lasilliset. Joo, nyt maistetaan sitten tätä roseeta. Kato, millainen annos hänelle. No ei se nyt tuu varmaan sen kummosempi. Sulla on ehkä keskitetympi toi sun annos, mutta... Haluatko syödä ton keskitetyn? En, mä syön ihan tän omani, koska mulla oli idea, että tää tulee tähän näin. Noin, sit tonne tommonen. Ooo! Kiekura ja sitten... Se on muuten lämmin. Tommonen grillis ollut... No kato, vanha seppä, niin nappaa aina heti kato raudasta kiinni, kun sen tuntee, että se on lämmin. Hei, me aletaan herkuttelemaan näillä ja tota, hauskaa iltaa. Tämmönen oli meidän torstaipäivä. Huhhuh, vauhdikas päivä ja iltahan jatkuu sitten töiden merkeissä. Näin. Jos tykkäsit videosta, muista paina peukkua, jos haluat nähdä tällaisia tai erilaisia videoita, niin paina peukkua ja tosiaan tilaa kanava. Ja paina sitä kellon kuvaketta, niin tiedetään, kun meillä tulee uusi video. Ja jos tykkäsit oikein paljon videoista, niin laita vaikka euro tai kaksi ihan superkiitokseksi. Kiitti, nähdään seuraava video parissa. Moikka!